Hän on kiinni. No, en mä tiedä, että mä nyt tulen käymään tähän näin, että se ei vielä ole kausi alkanut, niin aivan. Aivan niin kuin sinne, kun meidän Ferrelle, että mennäänkö mulla menestyspäähän, mutta ei mulla menestyspäähän, että sinne on mennyt mikään muukaan. Nyt lähdetään ottaa valko-venäläisiä, yksi prikallinen, mä tarjoan. Okei. Okay. Tästä on hyvä jatkaa, että olen vähän ruvennut veikkaamaan, että tietysti täytyy sanoa, että tässä kun tehtiin kuningasitvonen dokumenttia, niin tuli vielä nopeat siirrot joukkueesta toiseen, ja kyllä nopea siirto oli noin 10 vuotta sitten, nopea siirto Liverpoolista Ajaxi. Tiedän, sieltä oli Liverpoolissa ottelun jälkeen hänessä autolla ja kotiin, ja valmentaja oli tullut samalla kyydillä, tuli auton viereen, kysyi muuten Ajaxi. Ja mä sanoin joo, ja seuraavana päivänä olin Ajaxissa, mutta tämmöistä saattaa käydä, mutta tästä on hyvä jatkaa edelleen 5 kirjeintä, johon te voitte luottaa, Jari. Ihana, just yksin kanssa Jussin kanssa on niin ihana päivä. Nyt me lähdetään yhdessä saunaan. Ei tietysti alastella, on meillä tietenkin saunahatut. Hyvä mukaan!